No niin, huomenta. Nyt olisi herkkusmoothien aika. Mä en ole tehnyt pitkään aikaa aamusmoothia, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt tehdä pitkästä aikaa, koska mun teki ihan sikana jotenkin mieli. Smoothie. Ja mä teen yleensä smoothien aineksista, mitä kaapista löytyy, mutta mun pääaineet yleensä on ananas, banaani ja mango. Mutta tällä hetkellä mulla ei ole mangoa, koska se mango oli mennyt vähän huonoksi, harmi. Ja mä laitan nyt ensin tällaisen ihan vaan plain kookosjogurtin tänne pohjalle. Ja sit mä laitan pienen palan inkivääriä. Noin. Sit laitetaan banaani sinne. Sit mä laitan lehtikaalia. Ja koska mulla on aika vähän aineksia tällä kertaa, niin mä laitan sellaisen pakastepussin. Eli täällä on viinirypäleitä, ananasta, punajameloonia, vähän pinaattia. Tää on ihan superhyvä. Tää on Lidlistä semmonen vihersmoothiepussi. Sitten mä laitan sinne muutaman mansikan. Millä huomenta? Huomenta rakkaat, haluaisitko sinä hammurpalla? Äiti sua täällä äsken etsi, mutta sinä vaan nukuit, niinkö? Niinkö meillä on kissa? Äiti sua täällä sulle vaan se hammurpalla. Pieni keskeytys, mä annan pikkukissa ruua. Simpa tulee aina herättää, mutta kun se on niin nälkäinen heti aamusta, mutta milloin aina kömpiivät. Myöhemmin jostain niin annan sinne. Mä leikkaan mulle siis aamupalaksi suurimman osan tästä ananaksesta. Ja sit mä laitan yhden tollasen ison viipaleen tonne smoothieen. Mä säästän itse asiassa nää palat, niin huomista varten. Sitten laitetaan vähän jääpaloja. Noin. Moikka ja tervetuloa taas uuteen vlogiin. Mä en oo nyt tässä hetkeen kuvaillutkaan, kun ollut toi silmätulehdus päällä, mutta nyt mä ajattelin aloittaa uuden tällaisen viikkovlogin, niin pääsitte vähän katselemaan, että mitä mä taas puuhailen. Mulla on tänään pläninä mennä käymään postissa pikaisesti. Mulla on yksi paketti siellä. Ja mun piti sanoa muuten siitä, kun mun piti tehdä se kevätasuvideo, niin mä en kerennyt tekemään sitä, koska ne kaikki mun jutut, mitä mä tilasin, ei ollut tullut. Mä tosiaan olin tilannut muutaman mekon, toinen niistä on tää, mikä mulla on päällä tänään. Mutta siis ihan vaan muutamat jutut mä oon ylipäänsä tilannut, mutta nyt se viimeinen paketti on just postissa. Mut jos te vielä haluatte jotain sellaista kesäasuinspis-videoa, niin mä voisin sellaisen tehdä. Mut ainakin näette näissä videoissa, että mitä mulla on päällä, niin toivottavasti siitä saa vähän inspistä. Mutta joo, siellä on aivan ihana aurinkoinen sää tänään, mä oon niin onnellinen. Ollut ihan tosi outoa nyt, kun on alkanut vähän normalisoitua tää elämä. Et jotenkin niinku tuntuu, että tosi monet tuolla menee ihan niinku normaalisti jo. Ite on vielä vähän silleen, että kattelee ja vähän niinku... Mulla on muutama semmonen, että mä näen mun yhtä ystävää huomenna pitkästä aikaa. Ihanaa. Mä en malta odottaa. Ja sitten meillä on Minnin kanssa semmonen reissu, semmonen synttärireissu tulossa. Niin ihanaa, että on tollasia pikkujuttuja tulossa. Mutta, tai ei pikkujuttuja, isoja juttujahan noi on, mutta jotenkin on niin innoissaan, että vihdoinkin pääsee tekemään jotain suht normaalia.
Tässä on tosiaan tämän päivän asu. Tää on niin ihana tämmönen kunnon flowy mekko. Tässä on olkaimet, mutta mä oon niinku kääntänyt ne tonne sisälle, kun mä tykkään käyttää olkaimettomana. Niin tää on H&M:ltä, tää on ihan superkiva. Mä rakastan mekkoja just, kun on niin helppo vaan vetästä päälle, niin sit on asu vähän niinku siinä, että lisää vaan jotain kivoja asusteita. Mulla on tämmönen kultainen koru. Tämmönen kolmikerroksinen. Sitten on vähän kultaisia käsikoruja. Ja sitten on vielä tämmönen kultainen nilkkakoru. No niin, paketti mitä mä oon odottanut, kun kuuta nouseva. Tää on mun mielestä ihana, kun Zara laittaa nykyään nää silkkipaperit. Tää tuntuu paljon jotenkin luksuksemmalta. Pii pii pojat! No kummat jäät, mitä me saadaan tänään? Mä en kestä, siis mä oon yrittänyt tätä saada monta viikkoa tätä laukkuu. Täällä on yksi body. Oi vitsi, onpas tää kivan sävyinen luonnos. Ja sitten laukku, tää on niin maailman ihanin. Niin mä yritin monta viikkoa saada, sitä oli aina loppuun myyty. Mutta sitten vihdoinkin. Tää on ihan super ihanan kokoinen. Oi, ihana. I love it. Vitsi, se on kaunis. Se on niinku tällaista punottua koria ja sit siinä on helmi. Noi kahvat. Ja sit siinä on pitkä ketju kans. Tämmönen kultainen. Hetkinen! Kukkuu! Kukkuisi! Siis vähänkö kiva tän mekonkin kanssa tää. Ihana. I love this. Mä tulin äsken Lidlistä ja siellä oli pionikimppu. Olikohan se 499? Tää on aivan ihana. Tosi kauniita. Mä toivon, että ne aukee. Mä rakastan, kun nyt touko-kesäkuussa on just tää pionien sesonki, niin on ihana ostaa niitä aina välillä kotiin. Mulla on tuolla toi mun scrapbookki meneillään. Se on vähän keskeneräinen, kun mun pitäisi tilaa lisää noita kuvia. Noita polaroid-kuvia, mutta... Mä kirjoitin just meidän tarinaa tonne vähän eilen ja sitten mä aion tehdä sen silleen niin kuin ihan meidän suhteen alkutaipaleesta niin tähän päivään asti. I used to think I had plenty of dreams and light in my life. So my glass was half empty. But you came along and showed me how to love without limits, to have a good time. My glass was always half empty, but now you're in my life. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I no niin, eli mä ostin tällaisen scrapbookin tuolta suomalaisesta kirjakaupasta. Mun mielestä mä kuvasin teille sen, kun mä näytin, että mä ostin tällaisen ilman näitä mun tekemiä tekstejä. Mutta mä tuun nyt tulevaisuudesta näyttämään teille tän jälkeenpäin, koska mä en tiedä mihin ne klipit on hävinnyt. Mut joka tapauksessa tää on mun mielestä kaunein tämmönen scrapbook-kirja, minkä mä oon nähnyt. Mä oon siis nää kukat, tää tavallaan tää ulkoframe, niin tää oli valmiina tässä. Mut sit mä tein niinku tän osion itse. Mutta tää oli 19,95, mikä oli mun mielestä tosi edullinen tällaisesta scrapbook-kirjasta, koska mä oon kattonut netistä, niin ne on tosi arvokkaita.
Ja toi on tuolla tosiaan sellainen metallihohtoinen, tosta näette toi kukkakuviointi tuolla reunoilla, se on tosi kaunis. Niin mä tosiaan ostin tän meille muistojen kirjaksi ja tää on alkaen vuodesta 2012, kun me alettiin seurustelemaan. Ja mä teen tosiaan meidän tarinan tähän, meidän Chrisos Family -tarinan. Mä oon tänne jo kirjoittanut meidän alkutaipaleesta. Noi kuvat ei jää tohon, ne on vaan siinä sen takia, koska mä en halua, että ne hävii, ne on sellaisella patafiksillä kiinni tossa. Mutta tosiaan mä en ole vielä aloittanut tätä. Mä voin näyttää jotain paloja teille sitten, kun mä täytän tätä, kun mä tilaan Ifolorista noita meidän tosi vanhoja valokuvia niin polaroid-kuvina. Niin mä saan laitettua ne tänne, mutta täältä näyttää tää lopputulos, kun mä tossa äsken tän. Tai äsken. Hyvä, kun mä editoin tätä videoa äsken, missä mä tosiaan piirsin nää, mutta siis siitä on nyt jo monta viikkoa, kun mä tän tein. Mutta näitte äsken, kun mä tän tein, niin tässä on valmis lopputulos. Tää on ihan super ihana. Ja tää on hyvän kokoinen. Mä en tiedä, miten mä pystyisin näyttää teille tätä. Tossa on toi meidän jätti sohvatyyny, niin se on niinku aika iso. Ja sit se on paksuudeltaankin ihan kivan kokoinen, ettei oo kuitenkaan liian paksu. Mua naurattaa, kun mä siinä ensin vapaalla kädellä kirjoitin tän Chrisos Family, niin tosta ei tullut yhtään kiva, niin onneksi mä tajusin, että tän voi kääntää toisinpäin. Niistä mä luonnostelin eka vähän lyijykynällä, mutta tästä tuli tosi kiva. Mä en niinku oikeesti ehkä kestä, kuinka kaunis Suomen kesä on. Siis tää on niin ihana sää. Vähän tuulee, toivottavasti kuuluu, mutta 17 astetta. Siis aivan ihana. No niin, mä tulin äsken tuolta lenkiltä. Siis ihan hurahti 5,55 kilsaa mä juoksin kautta käppäilin. Oli siis niin ihanaa. Siellä oli 22 astetta, näytti mun puhelin. Ihan, niinku, ihan kesältä tuntui nyt ekaa kertaa. Mut tosiaan mä aamulla vedin sen smoothien ja sit mä söin ne ananakset. Niin nyt mulla alkaa vähän masukurmio tossa loppulenkillä. Niin mä löysin siis Lidlistä, mä teen tällaisen pikaisen lounaan. Eli nyt tulee Nellan pikainen lounasresepti. Eli mä löysin Lidlistä tällaisia Old El Pason pieniä maissitortilloja. Niin mä ajattelin, että mä syön yhden tämmösen. Mä just ajattelin, että nämä on täydellisiä sellaisia niinku just lounaaksi tai esimerkiksi välipalaksi tai jotain. Niin tänne voi täyttää ihan mitä haluaa, pelkkiä kasviksia. Tai sitten just mä teen nyt esimerkiksi, meillä oli vanhasta ruoasta jäljellä vähän jauhelihaa. Ja siellä on muutamat kasvikset jäljellä kans. Niin mä teen nyt tällaisen miksin, ettei mene just roskiin noita ruokia. Aha, tää ei ollut. Mulla tuli muutamat ihanat postilähetykset äsken. Mä näytän teille sit, kun mä oon syönyt lounaan. Mutta tosiaan, mä otan yhden tämmösen. Ja sit mä otan yhden tällaisen mangojukurtin sen kylkiäiseksi. Ja mä pilkon sinne muutaman tomaatin sisälle, laitan vähän punasipulia ja sit on jauheliha. Mössön. Me syödään tossa varmaan 2,5-3 tunnin päästä kunnon päivällinen.
just sitä samaa kanapasta salattia, mistä mä näytin teille reseptin. Niin sen takia tämmönen pieni lounas riittää ihan hyvin nyt tähän hätään. Mä en tiedä, onko siellä ketään muita, ketkä tykkää kylmästä ruoasta, mutta siis mä tosi harvoin lämmitän, jos mä syön jotain vähän niinku leftovers. Et mä tykkään jotenkin tosi paljon kylmästä ruoasta. Tosta riittää itse asiassa huomiselle vielä toinen satsi. Ja sit mä laitan ihan pikkasen fettaa siihen. Ja sit mä laitan ihan pikkasen tällaista teriyaki-kastiketta siihen päälle. Mä laitoin ihan vähän tzatzikia kanssa siihen päälle, koska mä en edes tajunnut, että meillä on. Mutta nyt mä syön tän ja sit mä laitan teille ne postipaketit. No niin, nyt olisi vihdoinkin aika näyttää teille tää paketti, mikä mulle tuli. Eli mä tilasin Etsistä. Se on vähän niinku eBay ja Amazon vähän saman tyylinen, mutta siellä on aika paljon enemmän just ihmisten oma tekemiä juttuja. Niin mä tilasin tällaisia labeleita, niin kuin mä puhuinkin siinä yhdessä järjestelyvideossa, niin noihin mun laatikoihin ja jääkaappijuttuihin. Elikkä mä tilasin baking, spices, veggies ja salad. Ja mä näytän nyt teille, että mihin mä ajattelin noi laittaa. Elikkä ihan ensimmäisenä olisi tää mausteille toi spices, elikkä tämä, niin se tulisi niinku tähän. Vitsi, täydellisen kokoiset vielä nää. Elikkä tässä on ohjeet, että miten noi laitetaan. Mä luen nääkin, mä tiiän sitten. Ensin mä tyhjennän nyt tän, että saadaan laitettua ne tarrat. Ja tää pitää olla niinku kuiva ja puhdas tää etuosa. Ja mä just oon pessyn ne, niin ne on todellakin puhtaat. Ja sit tää pitää niinku ottaa näin, että toi jää toi tarra tohon läpinäkyvään osaan. Yes. Sitten pitää katsoa, että on suorassa. Joo. Nyt se näyttäisi olevan suorassa. Sitten kortilla. Jollain pankkikortilla pitäisi niinku käytä mun plussakorttia nyt. No niin, sitten 45 asteen kulmassa pitäisi vetää tää läpinäkyvä. Oh my goodness! Oh my god! Magic! Oh my goodness, se on hieno! Eikä! Oi jumpe! Vähän magee oikeesti, mä en kestää. Sit vaan laitetaan mausteet takas sinne. Tadaa! Valmista! Eikä! Mä en kestä. Ihana! Mä niin näen Staten reaktio, jos en varmaan oikeesti nauraa niin paljon näille mun jutuille. Sitten vuorossa baking. Ja näin ei ollut mitään hirveän kalliita, niin mä laitan sen linkin tohon alas. Muistuttakaa mua kommenteissa, jos mä en taas muista laittaa. Mä yleensä lisään ne linkit sinne saman päivän aikana, kun mä laitan videon julki. Mut välillä ne unohtuu, kun mä niin monesta asiasta aina pelätän. Noin, katsotaan sitten. Jumppa, mä en oikeesti kestä, mä en pääse yli, miten makeita nää on. Ei vitsi. Tadaa! Mä sain laitettua kumpaankin, mä en kestä. Tää meni vähän silleen niinku tonne alakanttiin, mutta se ei haittaa yhtään, koska se näkyy kyllä sieltä jääkaapista. Ihan täydellinen salad. Ja sitten veggies.
Mä en kestä, nää on ihanat. Mä oon ihan kikseissä. Todellakin suosittelen. Tää oli semmonen kuin Maddox Home Etsistä, jos haluatte katsoa. Kattokaa nyt, miten kivalle nää näyttää täällä kaapissa. Mä en kestä. Baking ja spices. Mä tajusin kans tossa noita vlogeja editoidessa, että mä unohdin näyttää teille lopputuloksen näistä mun tekemistä maalauksista. Että miltä ne näyttää kuivuneina. Niin tässä on siis tää toinen näistä. Tää on aivan älyttömän kaunis. Mä en tiedä, saankohan mä tuota glitteriä näkymään. Katsotaan. Kyllä se vähän näkyy tähän kameraankin. Mä ehkä voisin näyttää vähän paremmin sitä. Elikkä täältä näyttää tää kuivuneena tää työ. Mua ärsyttää, että toi glitteri ei näy sinne kameraan, koska siis se on aivan häikäisevän kaunis niinku tälleen luonnossa. Kun se on sellaista vähän niinku mermaid glitteriä. Mä en tiedä, saisinkohan mä... Nyt! Näettekö te? Mä en kestä. Hetki pieni. Mä laitan tän silleen vähän sumeammaksi, mitä näette. Ja sit sitä on tossa keskikohdalla kans. Nyt se näkyy. Näettekö te? Mut tästä tuli mun mielestä niin kaunis. Nää värit ei mun mielestä vieläkään erotu niinku tähän kameraan tarpeeksi hyvin, mut mä tykkään ihan sikana näistä yksityiskohdista täällä reunassa. Ja sitten täällä alhaalla. Että toi vasen puoli on vähän tommonen enemmän just sinertävä. Mun mielestä kokonaisuudessaan tästä tuli tosi tosi kaunis. Ja mä tein tän sen takia tän väriseksi, kun meillä on tosiaan noi sohvatyynyt tota tommosta. Vähän niinku vihertävän turkoosia, niin sopii hyvin niiden kanssa. Ja se on nyt tosiaan löytänyt paikkaansa tästä meidän TV-tasolta. Tässä on tää meidän Woodwick-kynttilä, mikä on niin rakas. Poltetaan sitä tosi tosi harvoin. Sitä on vieläkin ihan hirveästi jäljellä. Ja sitten täältä keittiöstä löytyy tää toinen taulu. Se meni tosi kivasti mun mielestä tonne hyllylle. Ja se on kans tosi kaunis niinku valo, kun heijastaa. Mä yritän näyttää taas teille. Tästä näkyy parhaiten toi oikea sävy. Ja siinä on kans glitteriä. Ja sit tollaista valkoista hiekkaa siinä pinnalla. Se sopii hyvin ton maalekonkaan mun mielestä. I can see what we are, don't know where we belong. Wanna know what you're thinking, wanna know if something's missing. Started stories before, but they ended up short. Bring me up to higher places, want you to fill my pages. Is this for real or is it just a fantasy? Are we from now? Still be in your heart in this story.